No niin, enköhän mä oo tarpeeksi vältellyt tämän videon tekemistä. Terve kaikki! Mä tässä tota, haluan nyt tulla jakamaan mun omia näkemyksiä, mielipiteitäni tuohon ehkä pariin asiaan. Ensimmäisenä mä haluan keskustella tuosta filosofia- ja väittelykerhosta, miten se on mulla mennyt, mitkä asiat on toiminut, mitkä ei oo. Ja sitten ehkä käydä pari tuossa kirjaa läpi, mitä minä on tässä lähiaikoina lueskellut. Joten eiköhän vaan siirrytä heti käymään keskustelua tästä filosofia- ja väittelykerhosta. Kokonaisuutena mä näkisin, että se on mulla mennyt tosi hyvin. Mä oon saanut hyviä keskusteluita pidettyä. Mä oon keskustellut monista asioista. Esimerkiksi se suunnitelma, minkä mä jaoin viime videossa, me käytiin se läpi aika pitkälti ja no varmaan tähän ruutuun nyt spawnaa sitten hetkeksi tuohon näkyviin se suunnitelma, mitä ollaan käyty. Siitä me sitten jatkettiin itse asiassa puolitetulla ajalla. Mä näin ja koin, että ehkä omaan ajan käyttööni, että sitten myös niin kuin muutkin oli sitä mieltä, ketkä siinä kerhossa oli käynyt, että kerran viikossa riittää ehkä tämmönen keskustelupiiri, ja näin sitten muutettiin filosofia- ja väittelykerho siten, että ollaan kerran viikossa koolla ja keskustellaan aika lailla samantyyppisistä asioista. Viime viikolla keskustelimme feminismistä ja ensi viikolla meillä on aiheena rasismi ja suvaitsevaisuus. Se on se sana. Rasismi ja suvaitsevaisuus aiheena. Ja miten mä nyt on yleensä kutsunut porukkaa koolle, niin mä oon kutsunut porukkaa koolle Telegramin ryhmässä, jonka mä perustin tälle kerholle. Ja siellä yleensä lähettelen päivää paria ennen, no ehkä jos ihan totta puhutaan, niin viikkoa aikaisemmin, että mikä on niinku seuraava viikon aihe, ja yleensä siihen on laittanut jonkun kysymyksen, mikä niinku liittyy aiheeseen. Mäpä käyn kaivamassa tosta tuon. Eikö niin? Mähän puhun tässä ihan tätä palturia. Meillä ei viime viikolla ollut mitään, mutta sitä edellisenä kerratana. Eli tämmöisen niin kokoontumiskutsun viestin, että hei, tällä viikolla ei ole kertaa, joten seuraavan kerran kokoonnutaan ensi maanantaina. Aiheena silloin suvaitsevaisuus ja rasismi. Mietin jotain suuntaan, onko suvaitsevaisuus oikeasti hyve, pahe tai neutraali asia. Tästä voitte nyt sitten käydä keskustelua kommenteissa. Eli yleensä tämmöisiä viestejä. Mä oon itse kokenut, että se on ihan toimiva ja se ehkä mun mielestä parantaa ehkä keskustelua ja ehkä kutsuu silleen niin kuin ihmiset, jotka on kiinnostunut siitä aiheesta keskustelemaan näistä aiheista. Mä näkisin, että keskustelujen laadut on ollut hyviä ja niissä mulla ei ole niin kuin hirveänä mitään niin kuin no, tai niin kuin itsellä ei ole hirveänä valittamista keskustelujen laadusta, mitä ollaan siellä käyty. Toki minä olen itse saanut palautetta siitä, että mä saisin olla ehkä vähän provosoivampi omien niin kuin vastausten ja ehkä haastamisien kanssa. Sillä me nyt kuitenkin käytetään oljennuorana sitä kerhossa, että sinne voi niin kuin tulla esittämään ihan samaa mitä ideoita, että sillä ei pitäisi olla väliä, kuka sen mielipiteen esittää, vaan me käsittelemme siellä mielipiteitä. Ja mun mielestä kaikki on hyvin ottanut niin kuin hanskaan tämän periaatteen, kun me keskustellaan näistä aiheista. Ehkä yksi aihe, missä mulla on erittäin paljon parantamisen varaa, on mainostus ja se, että miten minä saan rekryttyä uusia jäseniä tähän filosofia- ja väittelykerhoon.
Toki se voi olla, että mulla on hyvin pieni skooppi. Mä pidän sitä vain tällä hetkellä, tai mainostan niin kuin pääosin vain yliopisto-opiskelijoille, ja pidänkin sitä vain tuolla yliopistolla. Niin se tietenkin rajaa heti mahdollisesti kiinnostuneita ihmisiä pois. Eli siinä mulla on ainakin yksi semmonen niin kuin suoraan parantamisen varaa. Toki yksi, miten mä oon niin kuin ehkä nähnyt, että tää on kuitenkin kasvanut tää yhteisö, on sillä, että ihmiset kuitenkin kertoo niin kuin asioita eteenpäin. Että siinä niin kuin saa niin kuin sitä suosituksia niin kuin suusta suuhun. Että ihmiset niin kuin kerää niitä kiinnostuneita. Ja sitä mä oon nähnyt, että sitten niin kuin ihmiset, jotka niin kuin oikeasti kiinnostaa, niin heitä sitten oikeasti kiinnostaa lähteä tähän hommaan mukaan. Ja mä oon itse tyytyväinen siitä. Sitten mä voisin itse asiassa tähän näin ottaa pari kirjaa, mitä mä oon tässä lukenut. Mä oon lukenut, itse asiassa tämä menee jo hyvin pitkälle viime vuoden puolelle, mutta ensimmäinen kirja, josta mä haluaisin jutella hieman, on Platon Symposium ja Sokratesin kuolema. Tää on niinku se, ehkä semmonen niinku Platon, tää on niinku aikaisempaa Platon työtä hyvin pitkälle. Tää sisältää Symposium-kirja, jossa käydään keskustelua rakkauden eri muodoista. Tästä löytyy sitten tuo Platon kuoleman, nuo 4 kirjaa, Euphory, Apology, Krito ja sitten Phaedo. Phaedoa mä en ole ihan päässyt loppuun asti, että siinä on ehkä niinku kertomuksellisesti hyvin paljon ehkä semmoista, mistä en ole itse saanut ehkä vielä koppia, tai että en ole päässyt loppuun asti. Mutta ehkä yksi asia, mikä niinku mua itse on niinku kiinnostanut, on ehkä hyvin kun lukee näitä vanhoja tekstejä. Tämäkin niinku alkuperäinen teksti on 2000 vuotta vanhaa, niin ne, ainakin kun ne on käännetty englanniksi, mä luen näitä englanniksi, nämä on varmaan suomeksikin saatavilla, mutta että ajatukset, mitä täällä käydään, niin siinä näkyy semmoinen niinku hyvin moderni tai semmoinen niinku jokapäiväinen, mitä me niinku ihan arkipäivässäkin käytetään ajatuksia ja ehkä, tai se ajatuksen juoksu ei ole muuttunut supermerkittävästi 2000 vuodessa. Semmoinen niinku perustason ajatuksen juoksu. Ja miten niinku ihmiset keskustelee toistensa kanssa. Toki se voi olla kans ehkä käännöksestäkin, että se on se käännöstyö itsessään, mikä tämän niinku tekee. Tämä versio, mikä mulla on, niin tämä on Jane O'Graden käännös. Onkohan tämä nyt tuolta 1900-luvun loppupuolelta. No ehkä vähän uudempaan kirjaan. Siirrytään nyt semmonen 1800-1900 vuotta eteenpäin, niin Nietzschen Epäjumalten aamunhämärä tai Nietzsche Twilight of the Idols englanniksi. Tätäkin minä olen lukenut englanniksi. Ja tässä kirjassa varmaan niin kuin parhaiten joku, joka oikeasti tuntee Nietzsche, niin osaisi selittää. Niin hyvin pitkälti Nietzschen niin kuin viimeisiä kirjoja, ja tästä ehkä näkee sellainen, ehkä että nyt on osittain niin kuin nyrkkeilyhanskat pois, ja nyt sitten painitaan ihan kunnolla. Ensinhän tämä niin kuin aloittaa tässä lyhyillä maksimeilla ja idoleilla, tai semmoisilla lyhyillä sutkaisuilla, että se vaan niin kuin vastailee niihin. Ja siitä se sitten jatkaa
keskustelemaan muita aiheita. Esimerkiksi Sokratesia hän kritisoi. Tämän kirjan niin kuin, ehkä pääpiirteinen puoli on niin kuin, vanhojen ajatusten kritisointi. Ja sitä se ehkä, ainakin näin niin Wikipedian nopien mukaan, mitä se epäjumalten hämärä tai aamuhämärä niin kuin tarkoittaa, että ne epäjumalat tai nämä idolsit, niin ne on niin kuin niitä vanhoja ideoita, joita sitten pyritään haastamaan. Suosittelen kyllä kuuntelemaan, jos ei nyt tähän kirjaan itsessään niin kuin halua hypätä sisälle, niin mä suosittelen ainakin kuuntelemaan jostain YouTubesta, että noita keskeisiä ideoita, mitä niin kuin tässä ollaan käyty. Tää on ehkä mulle itselle ollut sellainen, mikä nyt niin kuin perustaa itselle ehkä omaa filosofiaa, elämänfilosofiaa. Mutta ei siinä. Tämmönen vähän jaaritteluvideo tähän väliin. Niin. Vähän niin kuin nyt tämän yhden lupauksen haluan lunastaa, minkä on nyt lunastanut siitä, että teen tuon päivitysvideon rennosta filosofia- ja väittelykerhosta. Kiitoksia kun kuuntelit tai katselit tämän, niin eiköhän pysytä kuulolla. Moro!